Ma studiava anche quest'uomo sempre. Mikä sitten liekit? Joku rauran kappale. Komia plootu. Hetkinen. Ensin se näyttää maamiinalta, mutta ei ole. Vahva veikkaus on, että se on. Hetkinen vielä kerran. Tuo on kiuas. Mikä tässä saaressa on? Tai jäännöksi. Kun tää näyttää hellan levyltä. Tää on se. Herran jestas ko hieno. Nyt mä oon ihan ymmälläni. Ei sen ainakaan hella voinut olla se. Tai no miksei, mistä minä tiedän. Ihmetellään sitä vähän aikaa. Se on nimittäin täällä. Minusta tää näyttää kiukkoilta. Ehkä olen ollut väärässä. Hieno tuo. Niin. Se on savut ottanut tuolta. Ihan alhaalta. Ei tää sit kiuas ollutko, tää ollut hella. Tai kamiina, miksi ikään kuin sanotaan. Kuukauden löytö. Jes. Eipä siitä.